ei mennyt. Nousi ylähän veto. Häh? Nousi ylähän veto. Liian löysä maila tuli palloon. Sillä. Se alussa. Se on liian löysä, ei sillä saa tarpeeksi napakkaa. Varata Juho. Pysy kuvaa. Kato siellä miten saavuttajalla yritti saada nousemaan. No nyt se Samuli tehti. Sai kuvattua. Taputetaan huurajia, nyt kun se tuloo tuosta Juho. Huura, jotta huurat sinne näin. Kato, jee! Hyvä Samuli. Hyvä Samuli! Jee!